Kyllä se vähän tuohtuu tuon noin kuin kari. Se oli ihan noin kun mä äsken nousin ylös. Onko hyvää? Maistuuks? Onko se tulista? Ei oo tulista. Ai ei. Maistatko se koko kana ollenkaan? Itellä on bissi tässä. Sä oot syönyt jo yhden. No? Yhden. Kyllä on. Tulee tämmöistä. Yleinen ajatus. Mistä mä löydän sen? Niin tuossa mä tykkään, että on uuteen taloon. Mua perehdytään siellä. Yhdessä näytetään tuota löytyyteen. Tällä kautta tehdään. Hei Aki, ota mullekin. Tommonen tuo. Joo. Kyllä mä tiedän. Mutta se on yhtään hyvä. Heillä ei oo silmät tuolla. No? Vähän. No vähän. Villitti. Nyt meni johonkin ihmetilaan. On kunnia. No joo. Miksi? Joo, sekin sitten. Onpa hyvät selleri. Mitäs tekee? Olisi silleen, että voi nyt, että Juho lähtee hänen porukastaan pois. Todennäköisesti se on lähes. Mä uskon, että sä lähdet. Ei vitu, että sä lähdet. Ei ole varmaan aina, että se ei. Mitä mä oon niinku tänään on yllättävän hyvä päivä, niin se on jotenkin näin hieno tulisti ja jotenkin ajattelin, no nythän lähtee Toni, Muni ja Erkki, Aki ja Ramin kanssa työ. Sulla on 2 erää jäljellä. Hyvä antaa vähän potkea. Niin vast nyt. Selvä. Terävä kärki
Meidän kanssa. Niin. Jopa niinku minun kanssa vai Paulinan kanssa aina menee, ei kysy ketään. No niin, vika lähtee. Ai nyt olisi vika. Mä luulen, että äsken oli vika. Ja niinku Romi laittaa sen suissa ajoin. Tässäkin oli muuten ihan raja mulle. Oho. Mä pöllinko varmaan Samin sellerit. Saas ottaa. Mä syön niin. Okei, hyvä, diili. Sä sanoit porkkanat, mä syön nää. Tämähän meni sopivasti. Pitkään lusikoimaan herkkusoossi. Olisiko me paperin pöyhin nää? Mä oon tästä lusikkaa. Vikat setit. Tomaattikastike. Tomaattikastike. Kaiken pahaa. Se oli ihan silleen, että tässä oli alusta oli juomisen kesken ja sitten oli mikrofonin niinku harjoittelua ja sen jälkeen oli pitää kampoittaa veteen. Mä olin 20 sekuntia. Ei mitään, mä tein itse. Eikö se siinä oo? Se meni ku... Onks noin nyt okosti syöty? On. None, moro!